sain tänään sähköpostia lounaissuomalaiselta maitotilalta ja he sanoivat, että kun tuet on laskeneet ja kustannukset nousseet, niin tilasta ei jää heille enää palkkaa. Hallitusohjelmasta poimin tällaisen maininnan, että maatalouspolitiikka turvaa aktiivitilojen toiminnan kannattavuuden viljelijöiden nousevan tulokehityksen. Miten tämä tulotaso aiotaan nostaa ja milloin? No nyt on tarkoitus ihan 2-3 viikon sisällä asettaa toimikunta, jonka tehtävänä on huolehtia niistä, hakea ne keinot, joilla sitten huolehditaan siitä, että Suomessa viljelijöiden tulotaso todella tällä vaalikaudella saadaan nousuun. Se on hallitusohjelmassa luvattu, se sitoo koko hallitusta, mutta sen tietysti valmisteluvastuu on minun hartioillani. Mutta tämänkin tuki, tämä 94 miljoonaa, niin siihenkin on jo kirjoitettu valmiiksi elokuussa haussa, että se laskee. Se nähdään sitten, mitä sille tapahtuu, mutta en usko, että se nyt kovin merkittävästi laskee. Mutta joka tapauksessa verotuksen keinoin, tuotantopanosten hintoihin vaikuttamalla, markkinaedun valvontaa lisäämällä, niin pyritään löytämään keinoja, joilla viljelijöiden tulotaso saadaan nousuun. Se on hallitusohjelmaan kirjattu tavoite ja siitä varmasti pidetään kiinni. Osuuspankkiryhmä on laskenut, että jos tämä Etelä-Suomen tuki loppuisi kokonaan, niin se veisi saman tien 1000 eteläsuomalaista tilaa valvontalistalle, koska niiden velkatakuut, lainavakuudet eivät enää riittäisi. Missä vaiheessa sitten, kun tämä Etelä-Suomen tuki kuitenkin joka tapauksessa laskee, niin pitää mennä jollekin muulle tukikassalle, ottaa vaikka niistä Pohjois-Suomen isommista tuista vähän lisää rahaa? Ei vaan kysymys on siitä, että tämän tuen jatko tarvitaan juuri sen takia, että maatalouselinkeinon kannattavuus ja tilojen kannattavuus säilyy. Ja silloin voidaan vastata niistä velvoitteista, joihin tilat ovat sitoutuneet. Ja sitä varten tässä on tehty nimenomaan näitä laskelmia tämän tukihakemuksen liitteeksi. Se on siellä ihan selvästi dokumentu, miksi me tämä tuki tarvitaan. Se on eri tuotantosuunnilla erilainen. Maidossa se on noin 30%, mutta sikataloudessa on vielä suurempi. Kasvinviljelytiloilla se on pienempi. Mutta jos se koko ajan laskee, niin missä vaiheessa tulee se tilanne sitten, että täytyy käydä jollain muulla kassalla? Aika näyttää sen laskemisen. Siitä on nyt turha spekuloida. Käydään ne neuvottelut ensin ja tähdätään mahdollisimman hyvään ratkaisuun. Se on minun tavoitteeni. Miten te arvioitte omaa asemanne hallituksessa, jos tuki laskee liian paljon, jos neuvottelut eivät viljelijöiden mielestä onnistu? Tämä on aivan turhan aikaista keskustelua. Käydään nyt ne neuvottelut ja sen jälkeen katsotaan ratkaisu ja sitten on poliittisten arvioinnin aika. Ei yhtään aikaisemmin. Nyt mä toivon, että Suomen päässä olisi mahdollisimman hyvä rintama, yhteisrintama, jolla me tuetaan niitä neuvotteluja, joita on käynnissä. Keskustelut siitä, että kuka eroaa ja mistäkin on aivan liian ennenaikaista.